ja näyttää rajaa Jorvoksi vetoja. Katsotaan se sitten vielä mitta, mikä kun saadaan tuolta. 82.44 on vedon mitta. Kuule Matti, mä oon susta vähän huolissaha. No minä sinusta. Sä et tohtinut pitää kaasua pohjassa. No eikö se vasta sarpeet loitottaa, että mä sillä kotamaan sitä nyskymistä saa, mutta niin. Eipä se tarttu, kun 1000 kiloa ylläpistää nuo kuukkoneet, niin ei tarttu rengas kiinni. Minkä takia sä rupet loikkiin? No siitä loppuu pito. Ei mikään muu syy ei ole siihen, mutta se vasta loppuu. Paljonko Jorma kiersi tällä veolla? Se oli semmonen reilu 6 tonnia parhaimmillaan. Sä mittarista kattoit? Ei, se on korvakuulo. Mä luulen, että se on pers tuntuma, millä se menee. Annetaan aplodit, Matti Hertävi ja Jorma. Pokassa sitten ei. Voittajana Jorvaksella Matti Hervi, 82.44, onko masa paikalla?